missä tää valkoinen iso pömpeli seisoo tässä lähtöalueen vieressä, missä on kommea tommonen Volvon rekannuppi. Niin se on niinku vasen rata mun mielestä, ja sitten oikea rata on toi parempi rata, niin kuin ne Eestis sanoo, eli tuo oikeanpuolimmainen lähinnä ravintoloita oleva rata. Ja taas on tiukkaa steitsaamista, ja sitten lähti ja Suurniemellä siinä jotain pikkusta härdelliä kesken kaiken, ja Vesa Ruhanen meillä sitten seuraavana vuoroon. Oh yes. Pro Street Bike, siinä ei ole indeksejä eikä tasoituksia, pyörät lähtevät yhtä aikaa liikkeelle ja voittaja on se, joka ylittää ensimmäisenä tuon maaliviivan. Ja matka ajetaan tuo täysi 1/4 maili, eli 402 metriä 33 senttiä, pyöreästi sanottuna on tuo kilpailumatka. Ja siinä Vesa Ruhanen tulee meillä ensimmäisenä kaavion mukainen soolo hänellä, eli laittelu 1 tykitti eilen taululle lukemat 8, 4, 9, 7, 265 kilometriä tunnissa. Vetäisi siinä Ruhanen ainoana siinä aivan pikkasen päälle 8,5 ja laittelu 2. Mutta nyt siis Ruhaselle soolo. Joo. Aqua mistä? Pro Boost. Ja mitäs meillä sitten on seuraavassa parissa, niin lyöstiin siellä yksi tyhjä paikka. On näin. Oslonen Suurniemi pitäisi olla tulossa.